arvostaa meitä. Näistä tulee kuule kaikkien aikojen väärin käsitys. No niin, varmaan joo. Ei osta nyt äkkiä pois. Se on appelsiini. No O-I-V. No Meidän nyt seurakelpaisiin. Olla mukana elämässä, vaikka se voi kostaa. Minä nyt poliisit kerroo vyöräpäivä. Me voidaan jatkaa juttua. Poliisi O-I-V. Hei, Laitala. Ismo Laitala. Mulla on superpervoja. O-I-V. Velkoja. Ja vielä isoäiti kusi perunoperseessä. Minä on väärin päin. No Hei, helvetti. Ei. Mikä helvetti sulla oikein on? No Koita nyt rauhoittua! Musta herkkonen. Voi helvetti. Hämmäti. No mulla on O-I-V. Mä soitan ambulanssi. Hei Jenni. Tänne on oma. Haluatko huida? Tarjoisiko tällä vielä Taskapönttöä. Harva edelleen. Älä enää ikinä käy tällä tavalla. Mulla on poliisi tuolla jääkaapissa. No O-I-V. Laitala. Ismo Laitala. Mulla on superpervoja. O-I-V. Velkoja. Ja vielä isoäiti kusi perunoperseessä. Ihan väärin päin. Mulla on kusi. Hätä. On. Kusi. Hätä. Vedä takaa, mitä tätä tekemään? Nyt kukkarossa panna normi. Haluatko huida? Helvetti. Homo. Musta on ihanaa, että sä oot täällä. Eiköhän katsota. O-I-V. Ei se tällaista. Voi. Eli sun pahoinvointi johtui siitä, että et sä oot Olisi tämmönen voi olla edes mahdollista. Koita nyt rauhoittua! Aikuisena mä itse. No syödään sopii, niin saadaan tämäkin homma pois päiväjärjestyksestä. Tosissaan. No Joo, iso sisko. Mä tulet tikkaa tästä kympillä, mä oon aivan varma. Tervetuloa O-I-V. tulevaisuuteen.